No niin, morjesta vaan kaikille ja tervetuloa takaisin Formulan pariin. Ja nyt sitten tästä pistetään käyntiin kolmas harjoitus täällä Belgiassa. Ja pieni aikataulun muutos. Eli me tehdään niin, että me pistetään tää harjoitus tosiaan... Pidetään tää harjoitus aika lyhyenä. Ja heti välittömästi otetaan tästä kisastarttiharjoitus. Näin. Ja ei muuta kuin matkaan. Joo. Katsotaan, miten saadaan tää toimimaan. Näillä näkymin meni tosi hyvin. Loistava startti. Sitten ajetaan nää vaan ihan suosiolla tällään. Käännetään reilusti. Ei vedetä noihin shikaaneihin. Vasta sitten, kun ollaan pari kerrasta ajettu. Vähän aikaisempi jarrutus, mitä normaalisti tehdään. Kakkonen pohjaan. Kolmonen. Kaasu. Nelonen. Hyvä. Loistavaa. Vähän erilaista linjaa. Nyt tullaan kyllä todella leveetä. Toi pitää ottaa alkuun muuten tosi... Pitää ottaa vähän loivemmalla linjalla, ei saa vetää ihan tonne shikaanin asti. Ja sitten tosta kolmonen. Vähän tulla taas leveitä, ei saa ottaa noin leveitä. Ja tätä ei mennä taas pohjassa, ei todellakaan. Sori. Joo, siis pieni häiriö. Pieni häiriö. Mennään hiekalla ja melkein ajetaan seinään. Ei tässä pitää. Ja sitten ei otella näin myöhäistä jarrutusta kuitenkaan. Eikä oikeasta. Nyt otetaan vielä toinen tähän samaan hyssyyn tämmönen... Tämmönen hyvä kierros, tai siis... Nyt otetaan hyvä kierros. Kaksi kertaa tähän alkuun ja sitten varikolle. Näin näppärästi. 300. Nyt menee, kato 309. 310. 312. 313. Aivan liian myöhäinen jarrutus. Ei mennyt mitään rikki, ei haittaa. Nyt toi tullaan paljon paremmin. Kyllä toi pitää vaan vetää tossa. Tullaan aika hyvin, tullaan tosi hyvin. Nyt on tosi hyvin linjat. Nyt on kyllä aika hyvin. Tää aika hyvin linjat. Ei ole siis todellakaan parasta linjaa, mitä on tullut, mutta... Kisastartti, jos tulee tällainen, niin hyvin menee. Ei voi muuta sanoa. Hyvin menee. Minkälainen aika saadaan? 1.49. Vähän menee lukkoon. Ei haittaa mitään. 1.49 saatiin jotain. Se on ihan jees. Se on ihan jees. Me ei saada nyt todennäköisesti tulla saamaan aivan helvetin hyvää aikaa tässä.
Noin, tää tulee aika nätisti. Tuossa vähän aikainen jarrutus. Nätisti tulee. Ei haittaa vaikka etu ihan niinku täydellisesti, mutta... Jos tulee yhtä nätisti kuin toinen, ei muuta kuin... Helvetin hyvä homma. Vähän oli pakko päästä. Todella hyvä homma. Tää kierros on mennyt kyllä sen verran hyvin. Otetaan vielä tää kierros niinku toista aikakierrokseksi. Meillä tarkoitus olisi tulla varikolle ihan just. Helvetti hyvää kierrosta. 1.7.64. Se on parempi kuin eilinen tokaharjoituksen aika. Jää 32. Jo bensa loppuu. Aivan loistava homma, ei haittaa. Jää 32. Sadasen saa. Ekojen harjoitusta parhaasta. Oi. Kokeilla varikolla ja kokeilla kuivankelin linjoja. Joo, ei no, noin. Joo, toi on just se virhe, mitä yleensä tulee tehtyä. Ei saa painaa liikaa kaasua tohon. Tai sitten toi. Ei tätä niin yleisesti tapahdu. Yes, you are very right. I will come to pits at end of this lap. Mitä mä oikein ajan? Nyt on ihan... Mietin tätä äskeistä puhetta. Meni kuujat vähän sekä. Ei se mitään, että siihen nopea kerros kuitenkaan. Blanchimon. Coming in to make a pit stop. Joo, hyvä alku. Loistava alku kyllä. Nämä asetukset onkin aika jees itse asiassa. Joo. Tämmöset asetukset on hyvät. Bensa 4 kierrosta. He's back out, and that was a very quick stop. Tremendous teamwork. Tuli aika hyvin reilusti bensaa kyllä nyt, mutta ei se mitään. Eli vähän huonosti kyllä toi linja se sitten purottaa kakkoselle. Nyt käännettiin vähän liian aikaisin. Laita jees. Mitä oli se nelose? Voidaan pudottaa neloselle ja sitten pudottaa mutkaisia kolmoselle.
Hyvällä pelillä voidaan tulla täysillä pois. Kurkussani on paskaa. Sitten nopea kierros. Tossa voidaan kyllä itse asiassa jää pidempäänkin tosiaan. Tossa voi ottaa aika myöhäisen jarrutusta. Nyt sitten tosta näppärästi tullaan aika hyvällä linjalla. Ei, menee vähän leveätä. Tää hyvin loistava. Ei haittaa, vaikka tullaan vähän leveätä. Noin. Ihan jees. Mä en just tehnyt sitä, mitä mä ajattelin aiemmin tuossa äsken, että mä teen, mutta... Ei vitsi, tuli perseelle toi. Tuli vika-osuus, tuli ihan perseelle. Joo, ei tästä tullut kyllä hyvää kierrosta. No ei kyllä noin... Vittu mikä paska. Se oli kunnon lukkaerotus, mutta ei tässä ole nopea kierrosta ja tämä kuitenkin... Harjoitusta tässä nyt kuitenkin haetaan. Nyt sillä 764 on meidän paras tähän mennessä. Ai vitsi, mä käännän ton aina liian myöhään tolleen. Ja vittu menee nyt perseelle. Nyt tuli aika hyvin toi. Oi, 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 oi. No voi jumaliste, voi vitu perskele ja säätäne. Ihan omaa mokaa, mutta... Voi vitu persee, ärsyttää tommoset. Joo joo. Pittu käänny. The drivers must slow down. Rupes pituttaa taas. That's Mika Häkkinen coming in to make a pit stop. They're bound to be pleased after that stop. Näillä mennään. Kokeillaan vielä pari kierrosta tosiaan ainakin tässä.
Tuli vähän paremmin, mutta se oikeastaan se... Se eka, oliko se eka itseasiassa, joka kääntyi tosi huonosti? You've got some damage to your rear wing. We've got another one ready for you if you decide to come in. There's the yellow flag being waved. There must have been a crash ahead. The drivers must slow down. And it's back to normal racing conditions as the green flag is shown. Tee vaan fiilistä tällaisia oikeesti. Erinäistä. That's Mika Häkkinen coming in to make a pit stop. Remember the speed limit. Nyt voitais kyllä tehdä. He's away cleanly. What a great pit stop. Joo joo. Nyt voitais tehdä niin, että otetaan ihan iisisti. Nyt ei oo ollut jotenkin semmonen... Nyt on tullut ihan iisistä, mutta on vähän semmonen ollut fiilis, että pakko saada hyvää kierrosta. Ja sitten ei oo tullut semmoista niinku oikein tasasta meidinkin. Se nyt on näkemyskin tasoja, että tullut koko ajan paskaa. Nyt sit kokeillaan... Kokeillaan. Ottaa vähän iisimmin. Joo, noin meni ihan jees. Sitten kutonen pohjaa ja tosta käännetään. Tulee aika helvetin. Ei tähtänyt jotenkin kääntyä ihan tohon noin, mutta en nyt tiedä. Onneksi päästiin vähän kaasua, koska näin, että se ei käänny kyllä tohon noin. Hyvä linja oli. Helvetin hyvä linja. Nyt sitten nopealle kierrokselle. Kuikuva päästään nyt suoralla 302. Ei tää vaan mee. Ei vittu, tää pomppii, se ei oo hyvä.
pohjaa. Älä nyt jumalauta pohjaa, saatana, koko aikaa. Vittu. Sitten kun se lähtee vähänkin pohjaamaan, niin... Se on siinä. Saman tien fucking doomed. Nyt sitten nopea kierros. Uusi yritys. Paremmin lähti ainakin. Pikkasen liian pitkä oli nelosella. Ei paljon. Tiukalle oli vetinyt myös shikaanin kyllä. Tiukalle veti. Tuli aika paskaa linjaa, mutta ei se mitään. Tuli vähän tämmöstä räpeltämislinjaa. Ihan jees linja, ihan jees, ihan jees. Ai ai. Pidetään homma kasassa. Ei pidäkään. Vittu! Ei jumalista, se oli tulos ihan jees. Vituttaa nää putkat. Ei ne ollenkaan hyvin. Joo joo. Taas vähän resettiä. Taas vähän resettiä, kun ei nyt ei vaan suju oikein sillä parhaimmalla tavalla. Se on vähän se, että kun tää rata on niin pitkä, se on vaan ihan oikeesti se mulla ainakin, että rata on niin pitkä, että tässä on vaikea saada semmoista, koko ajan semmoista jatkuvaa. Tosi hyvää ajamista. Vittu, katon nyt tätä paskaa. Ja sitten tökki. Pohjaa siis. No tossa ei vaan voi ajattaa ihan tähän sitaan, niin... Se on vaikea saada oikeesti kunnolla toi nyt. Thank you.
nyt tää on paljon paremmin kuin äsken. Äsken tää viime kierroksella meni jotenkin ihan kummallisesti. En ole koskaan vissi äänet ollut niin huono tavalla hyvä. Nyt mä en vaihtanut sille kakkoselle ollenkaan, niin se jotenkin vähän auttoi sitä. Aivan mahtava! Aivan mahtavasti ajoin sen. Jumalauta. Vähän tuli leveätä, ei haittaa. Tuli paljon leveätä, ei nyt haittaisi aika paljon. Oi vitsit, se oli tulos tosi hyvin. Tosi näppärä kierros. Kokeillaan vielä uudestaan, kokeillaan vaan vielä uudestaan. Voidaan vielä saada nyt. Tulee leveätä, mutta se ei haittaa mitään, koska tää muutenkin tää mutka on tämmönen pitkä. Pitää ja odottaa, siinä pitää vaan odottaa. Joka mutka menee vähän leveäksi, ei tästä mitään hyvää kierrosta tule. No vitu saatana ku... Kolmas vitu siipiö tänne. Ja bensakin nyt on loppuja. The drivers must slow down. Noin. And it's back to normal racing conditions as the green flag is shown. That's Mika Häkkinen coming in to make a pit stop. Otetaan vielä yksi tintti. Katsotaan mitä saadaan. Vielä yksi tintti. Riittääkö kaksi kierrosta? Kyllä riittää. He's away cleanly. What a great pit stop. Vielä tää yksi tintti. Katsotaan mitä saadaan aikaan. Vitu saatana, oikeesti. No, vitu saatana, näytä säästää tän pahas. Näytä säästä iskä jälleen. Sit vois kirjoittaa jonkun leffa, siis vääntää jonkun leffan. Screensaver... Returns. Revenge of the Screensaver. No vittu, nyt tää paska bugaako se tässä saatanasti. Yrittäisit nyt. Perke.
Eikö tähän voikaan ajaa samalla linjalla? Mitä helvettiä, vedettekö me molemmat? Ei, on meillä takaisuita. Loistavasti shikania, että kyllä tässä tulee vielä nopea kierros. Shikaniin, puoli tuntia aika jäljellä. Ei me niin kauan täällä ajella kuitenkaan. Hernäistä. Voi vittu, tulee vettä. Tulee vitun vettä. Coming in to make a pit stop. Mä vittu, mä oon laittanut jousetusasetuksia, mutta ei se mitään. Jousetusasetuksia. Mitä paskaa. Fuck those. Ei mun niitä tarvita. He gets away beautifully, a perfect pit stop. Joo, eli nyt sitten taas sadekeliharjoitusta. Olisiko muuten kisastarttia loppu? Oisko muuten kisastartti vielä loppu? Tää oli ihan hyvä diili itseasiassa. Otetaan kuulla semmonen. Koska emme täällä nyt muutenkaan mitään nopeita kierroksia enää voida tehdä. Tosin meidän tämänhetkinen paras aika on tehty sadekelillä, et sen puoleen. Eli vaan ihan täys paska siis kuin sen. Noin, se meni ihan näppärästi, noin. Heti tää menee paljon kovempaa. 308 tässä. How the fuck is that possible? No niin. Tavoitteena nyt sitten, no eka kierros tavoite jotain 1.52 ja paskakierros aloitukseen, mutta sitten tavoitteena koitetaan saada 1.48 jotain, 1.49 jotain, tai 1.50, no ihan sama, katsotaan. Tosta lähti. Menee vitulle tehty. Vähän aikaisemmin. Joo. Jos se vähän menee leveäksi, niin se on okei. Jos se menee noin leveäksi, niin se ei oo okei. Nyt korvata asia täällä. Nyt oletetaan, että meillä on tilanne se, että meillä on sumi jossain tässä takana suurin piirtein. Ja sumi on... Vittu! Ei saatana, mitä mä tein! Mitä vittua mä tein?
Ja Boogeyman. Boogeyman iskee jälleen. Vittu tää on perseestä ajaa tälle. Vittu paska Boogeyhäirittäjä. Ihan vaan snadisti. No muutenkin vaikea kohta saada sillä osumaan. Nyt sitten vielä nopea, kakkos nopea kierros. Loistavasti tuli. Ei nyt ehkä parhaiten mitä on tullut, mutta ei se mitään, toi oli tosi hyvä. Tosi hyvä linja ja sitten pistetään pöytä koreaksi. Aivan loistava. Tullaan vitu läneltä, saatana! Mä näin sen taas jo. Ois vähän pitänyt painaa jarru tohon noin. Ajattelin yrittää, mutta yrityksessähän se jäi. Ei se mitään. Ohoho, tuli sadekkelin täydellä. Tuo on se pohja. Oikasko pikkasen? Pikkasen oikas. Pikkasen tuli jo luppujärjestössä tossa ekaan mutkaan. Kyllä se oli siinä. Pikkasen mentiin hiasalle, mutta ei se mitään. Aivan mahtava linja, tosi hyvä linja. Leveetä tulee. Ei paljon haittaa, tulee ihan jees. Actually ihan jees. Ja nyt tuli paska. Se on vähän se, että shikani jos ajaa, se pitää ajaa kyllä just sopivasti. Jos ei aja sitä siihen sopivasti, niin sit kyllä perseelle. Eihän perseelle, perseelle. Noin pitkälle, tai siis niinku, noin tipalle tulee vielä mennä. Otetaan vielä pari kerrosta. Tai pari ja pari kerrosta. Yksi, kaksi kerrosta. Viimeiset kerrokset siis.
Näkyvyys on huono, koska silmässä on paskaa. Helvetin hyvä homma. Hyvin mä kuitenkin ajan sen. Ajan sen paskan kanssa. Oh shit. Ei mennyt edes muuta vissiin nurtsin puolelle. Ei mennyt vieläkään nurtsin puolelle. Okei. Okay. Nyt menee perseelle. Tuli ihan jees. Itseasiassa me vähän se pitäis hoitaakin sitten. Jos menee, huomaa, että menee vähän leveäksi, niin en muuta kuin vaan vapaalle. Tulla mutta aika hyvin, toi äskenekin tuli tosi hyvin. Ja sit kun toi, sit jos muuten ton vetää vituilleen, niin sit rupee pomppia. Nyt lentää. Oh yeah, nice drift. Pomppiiko vielä? Ei. Joo, eiköhän tää ollut tässä. Yks, neljä, seitsemän, kuus, neljä on meidän. Kolmannen harjoituksen lopputulos. Coming in to make a pit stop. No näin on. Joo, ei me tähän kyllä mitään tekee. Saadaan sinne taas tällä. Mutta me saadaan advanced time, mutta ei me halua tota. They're bound to be pleased after that stop. Kyllähän se ihan hyvin meni. Kyllähän se ihan hyvin meni. Ei voi sanoa muuta kuin, että ihan jees. Ei mennyt tietenkään paremmin kuin aiemmin harjoituksissa. Mutta ei se mitään. Me saatiin oikeastaan noin muutamat kisaharjoitukset. Me saatiin aika jees. Se oli se eka, joka meni tosi hyvin. Sitten, että oliko tässä nyt kaksi vielä sen jälkeen. Jotka meni ihan ok. Tehän niistä tarvii kuin yksi osua. Ja se eka osu. Ja eka on just se, joka on ratkaiseva. No shit. Joo, mutta tota... Joo. Joo, tähän päätetään nyt sitten tämä ja palaillaan sitten tänään myöhemmin aikaa jo merkeissä. Se on morjes.